Meidän on luotava sellainen Suomi, jossa ei ole punaisia eikä valkoisia, vaan ainoastaan isänmaataan rakastavia suomalaisia, Suomen tasavallan kansalaisia, jotka kaikki tuntevat olevansa yhteiskunnan jäseniä ja viihtyvät täällä. Näin totesi Suomen itsenäisyyssenaatin eli tasavaltamme ensimmäisen hallituksen maatalousministeri Kyösti Kallio arvostetussa sovinnon puheessaan, jonka hän piti Nivalan kirkossa 5. toukokuuta vuonna 1918. Kallio lausui nämä sanat samana päivänä, kun viimeiset punakaartilaiset laskivat aseensa ja Suomen verinen sisällissota päättyi. Suomen kansa oli tuossa hetkessä vahvasti jakautunut, jopa saman perheen ja suvun jäsenet olivat kääntyneet toisiaan vastaan, ja nyt Kallio ensimmäisenä tunnettuna valkoisena poliitikkona julisti julkisesti sovinnon rakentamisen ja yhtenäisyyden sanomaa. Onkin hyvin sopivaa, että jakaantuneen kansan eheyttämiseen pyrkivä sovinnon mies reilu parikymmentä vuotta myöhemmin johti olemassaolostaan taistelevan Suomen puolustustaisteluun talvisodassa Suomen neljäntenä presidenttinä. On tullut jälleen aika jatkaa mun Suomen presidenteistä kertovaa videosarjaa. Viimeksi me käsiteltiin Suomen ensimmäisenä pääministerinäkin toimineen Svinhufvudin elämää ja uraa, joten jos sä et ole tota videota vielä kattonut, niin se löytyy mun kanavalta samoin kuin tämän sarjan kaksi ensimmäistä jaksoa. Tänään me päästään itsenäisen Suomen vaikeissa varhaisvaiheissa talvisotaan asti ja me tsekataan, minkälainen presidentti meidän maatamme oikein näinä vuosina johti. Mä tuun jatkamaan tätä mun presidenttisarjaa nyt vähän nopeammin tässä syksyn mittaan, eli jos sua kiinnostaa tutustua Suomen historiaan meidän presidenttiemme kautta, niin muistahan tilata tää mun YouTube-kanava. Jokainen tilaus myös tukee mua siinä, että mä pystyn tuottamaan tätä sarjaa. Tällä hetkellähän tää presidenttisarja on myös hyvin ajankohtainen, koska tammikuussa 2024 meidän maalle valitaan 13. presidentti. Kyösti Kallio oli talonpoika. Hän syntyi 10. huhtikuuta vuonna 1873 Pohjois-Pohjanmaan Ylivieskassa perheeseen, jossa oltiin ahkeria sekä maanviljelyksessä että yhteisiin asioihin vaikuttamisessa. Kyösti Kallio eli alunperin Gustav Kalliokangas oli Mikko Kallion ja Beata Knuutilan ison 12-lapsisen lapsikadraan kolmantena syntynyt lapsi. Kyöstin isä Mikko oli aktiivinen ja nimekäs kunnallispoliitikko Ylivieskassa, minkä ansiosta lapsi tutustui paikallishallintoon jo ihan pienestä pitäen. Maatalous ja politiikka oli läsnä alusta asti. Kotitalonsa tallissa, pelloilla ja metsissä nuori Kyösti kuulema juoksenteli vilkkaana pikkupojasta lähtien. Koko myöhemmän uransa ja elämänsä ajan Kyösti Kallio on ollut hyvin ylpeä pitkälle sukuhistoriaan menevistä talonpoikaisista juuristaan. Maanviljelyksen edistäminen oli yksi hänen tärkeimmistä poliittisista päämääristään. Kyösti kävi koulunsa Ylivieskan kirkonkylän kansakoulussa tyydyttävällä menestyksellä. Viimeisenä kansakouluvuotenaan 12-vuotiaana tapahtui käänne, kun hän muutti pois kotoa asumaan isänsä serkun, naimattoman ja lapsettoman Anttuuna Kankaan luokse. Tämä oli senkin takia käänne, että muut Mikko Kallion lapset eivät ollut opiskellut kansakoulua pidemmälle, mutta Anttuuna täti halusi kasvattipojastaan kauppiaan tai virkamiehen. Niinpä Kyösti Kallio lähti Raaheen opiskelemaan keskikoulussa, josta hän päätyi sitten lopulta Oulun lyseoon lukio-opintojen pariin. Muutto Anttuuna tädille oli senkin takia merkittävä käänne, että naimaton täti oli perinyt aika ison varallisuuden, jonka perillinen myös Kyöstistä tuli. Jatko-opinnoissaan Kyösti Kallio ei kuitenkaan enää menestynyt niin hyvin. Oppikoulussa hänen suoriutumisensa oli selvästi keskitasoa heikompaa. Keväällä 1889 hänen todistuksessaan oli 3/4 Suomesta, Ruotsista ja Latinasta sekä 7/5. Ainoastaan laulu ja voimistelu oli kaseja ja hän myös jäi luokalle. Hän kuitenkin selviytyi kuin selviytyi Raahen koulusta eteenpäin Oulun lyseoon, jota hän kävi vajaa 3 vuotta ja jossa huono menestys vaan jatkuu.
Hän suhtautui kyllä kouluun vakavuudella ja todella yritti parantaa numerojaan, mutta hän ei onnistunut siinä. Jonkinlainen käänne kohti koulun keskeyttämistä tapahtui kevätlukukaudella 1892, kun Kyösti Kallio syyllistyi kouluvilppiin, jonka syitä ja seurauksia ei lähteissä sen tarkemmin mainita. Arvosanat joka tapauksessa alkoi sen jälkeen romahtaa, rangaistuksia alkoi tulla useammin ja lopulta kevättalvella 1893 Kyösti Kallio jätti lukio-opintonsa kesken. Nämä Oulun vuodet oli joka tapauksessa siinä hyvin tärkeitä, että lyseossa harrastettiin paljon yhteiskunnallisia kysymyksiä ja siellä opittiin vaikuttamaan päivän politiikkaan. Nuorsuomalaisiin kuuluva rehtori Mauno Rosendahl valoi oppilaisiinsa suomalaiskansallista, isänmaallista ja perustuslaillista henkeä, jolla oli tosi iso vaikutus Kyösti Kallion muotoutuvaan poliittiseen ajatteluun. Oulusta Kyösti Kallio palasi kotiseuduilleen ilman ylioppilastodistusta. Vuonna 1894 hänestä tuli Nivalassa sijainneiden Heikkilän ja Mehtälän talojen isäntä. Hän sai maatilan ohjakset kasvatti tädiltään. Kyösti Kallion kotitilalla harjoitettiin karjan kasvatusta ja sen lisäksi tuotettiin heinää, kauraa, ruista ja ohraa. Suurtilallinen Kyösti Kallio luopui Heikkilä-Mehtälä-tilan isännyydestä vasta vuonna 1939, jolloin 250 hehtaaria peltoa kattava tila oli Pohjois-Suomen suurin talonpoikaistalo. Tämän tilan pitämisen ohella Kyösti oli isänsä tavoin hyvin aktiivinen myös vaikuttamisessa paikallisiin asioihin. Hän johti paikallista nuorisoseuraa, toimi kunnallisissa luottamustehtävissä ja hoiti paikallisen säästöpankin kirjanpitoa. Työtään Nivalan nuorisoseuran parissa Kallio on kutsunut tärkeimmäksi koulukseen yhteiskunnalliseen elämään ja kansalaistoimintaan. Silloin kun Kyösti muutti Oulusta Nivalaan, hän oli 22-vuotias sinkkumies. Hänellä oli kyllä ollut omat naisseikkailut ja seurustelusuhteet Oulun lyseoaikoina. Tulevaan vaimoonsa Kaisaan Kyösti tutustui Nivalassa nuorisoseuratoiminnassa, jossa molemmat oli aktiivisia. Kaisa ja Kyösti molemmat lauloi jo kevättalvella 1896 nuorisoseuran laulukuorossa. Molemmat myös tutustuivat toistensa koteihin nuorisoseuratoiminnan yhteydessä. Kaisa oli kotoisin valistuneesta ja vauraasta Pirttiperän talosta. Kaisan ja Kyöstin suhteen alku ei kuitenkaan ollut mitään leimahtavaa tulista rakkautta. Molemmat tutustuessaan toisiinsa jonkun aikaa epäröivät ja harkitsivat suhdetta. Tammikuulta 1902 on säilynyt kirje, jossa Kyösti pohtii tunteitaan Kaisaa kohtaan erittelevään analyyttiseen sävyyn ja toteaa, että rakkaus ei ole hänen mielestään oikeaa repäisevää rakkautta, mikä oli pettymys, koska hän todella pitää tytöstä. Joka tapauksessa pitkällisen harkinnan jälkeen Kyösti ja Kaisa solmivat avioliiton syksyllä 1902. Kaisa Kalliosta tuli Heikkilän tilan emäntä ja perheeseen syntyi ajan mittaan 6 lasta, Vieno, Veikko, Kalervo, Kerttu, Kaino ja Katri. Valtakunnallisen poliittisen uran alettua ja matkustelun lisäännyttyä Kyösti joutui olemaan paljon erossa kodistaan ja perheestään, mutta kirjeenvaihto oli koko ajan tiivistä ja välit aviomiehen ja isään säilyi läheisinä. Onneksi presidenttiyden myötä vuonna 1937 puolisot pääsivät palaamaan ja asumaan kunnolla yhteen. Kyösti Kallion ei tarvinnut mitenkään erikseen ryhtyä politiikkaan, vaan askelmerkit oli lapsuudesta asti aika selviä. Voi sanoa, että hän on aina ollut perheensä kautta mukana politiikassa. Valtakunnan politiikkaan hän siirtyi varsinaisesti vuonna 1904, vaan 31-vuotiaana, kun hänet valittiin nuorena talonpoikaissäädyn edustajana Suomen suurruhtinaskunnan säätyvaltiopäiville. Alusta asti Kallio oli ajattelultaan perustuslaillinen nuorsuomalainen, joka kannatti Suomen itsenäisyyttä. Svinhyvyrin tavoin hän oli mukana salaseura Kagaalissa, joka Venäjän sortokausien aikana vastusti venäläistämistoimenpiteitä. Suomen itsenäistymisen vaiheissa Kyösti Kalliolla olikin ihan keskeinen rooli. Hän toimi maanviljelystoimikunnan päällikkönä, eli siis käytännössä maatalousministerinä ensin Tokoin senaatissa, sitten Suomen ensimmäisessä hallituksessa Svinhyvyrin itsenäisyyssenaatissa ja myöhemmin Paasikiven hallituksessa. Sisällissodassa, kun Valkosen
Valkoisen Svinhyvydin hallituksen piti paeta Vaasaan, Kyösti Kallio jäi Helsinkiin piileskelemään ja ryhtyi sen jälkeen johtamaan Helsingin senaattia, joka yhdistyi sodan jälkeen takaisin Vaasan senaatin kanssa. Tämän jälkeen Kallio piti tämän kuuluisan sovintopuheensa. Puolueen suhteen Kyösti Kalliolla oli aluksi vähän hakemista. Hänet valittiin vuonna 1907 eduskuntaan Nuorsuomalaisten ja Suomen maalaisväen liiton yhteislistalta. Lopulta nuorsuomalaiset oli kuitenkin Kallion tulkinnan mukaan liian välinpitämättömiä maaseudun asioita kohtaan, joten lopulta hän jätti puolueen taakseen. Vuonna 1908 hänet valittiin Maalaisliiton puheenjohtajaksi. Sisällissodan jälkeen ennen presidenttiyttään Kyösti Kalliosta tulikin ihan Maalaisliiton johtava poliitikko. Voi sanoa, että aikansa Suomen johtava keskustapoliitikko. Puolueensa eli Maalaisliiton linjan mukaisesti hän kannatti tasavaltalaisuutta monarkiapyrkimyksiä vastaan. Maalaisliiton riveissä Kallio nousi Suomen tasavallan tärkeimpiin tehtäviin toimien muun muassa 4 kertaa pääministerinä ja pitkäaikaisimpana eduskunnan puhemiehenä. Hänen politiikassaan teemoina oli erityisesti maapolitiikka, torpparivapautus ja asutuksen edistäminen. Poliittisesti hän oli neuvotteleva kompromissin tekijä, joka haki yhteisiä ratkaisuja. Siitä hän tuli tunnetuksi, että kommunismia hän vastusti tosi tiukkasanaisesti pitäen sitä vaarallisena ja jopa rikollisena. Historiaan onkin jäänyt muun muassa niin sanottu Kallion leikkaus, eli vuonna 1923 Kallion hallituksen toimeenpanema Suomen sosialistisen työväenpuolueen jäsenten maanlaajuinen joukkopidätys. Lähes 200 heistä tuomittiin vankeuteen valtiopetoksen valmistelusta. Kyösti Kalliota pyydettiin jopa Lapuan liikkeen johtoon, jopa jonkinlaiseksi diktaattoriksi, mutta siitä hän kieltäytyi ja lopulta hän tuomitsi liikkeen väkivaltaiset menettelytavat. Kalliosta tulikin Lapuan liikkeen vihaama vastustaja. Ensimmäistä kertaa presidentiksi kokenut poliitikko Kyösti Kallio oli ehdolla vuonna 1931. Istuva presidentti Relander ei enää nauttinut puolueensa Maalaisliiton suosiota, joten Kallio valittiin puolueen presidenttiehdokkaaksi. Kannatus ei kuitenkaan riittänyt alkuunkaan, vaan Kyösti Kallio sai pelkästään 56 valitsijamiehen äänen 300. Suomen kolmanneksi presidentiksi valittiin silloin Svinhyvyyd. 30-luvun mittaan Kallion asema Maalaisliitossa ja valtakunnan politiikassa kuitenkin vahvistui edelleen ja eduskuntavaaleissa 1936 SDP ja Maalaisliitto nousi suurimmiksi puolueiksi. Alettiin haaveilla punamulta hallituksesta, jonkalaista Suomessa ei ollut koskaan aikaisemmin nähty, mutta sellaista ei lopulta voitu rakentaa, koska presidentti Svinhyvyyd kieltäytyi nimittämästä jumalattomia marksilaisia hallitukseen. Kyösti Kallio päätyi muodostamaan vielä viimeisen kerran keskustahallituksen, jonka pääministeriksi hän nousi. SDP:n riveihin jäi kuitenkin kytemään katkeruus presidentti Svinhyvydiä kohtaan. He päättivät tärkeimmäksi tavoitteekseen estää sen, että Svinhyvydistä tulee uudestaan presidentti. Tämä SDP:n päätös oli yksi tärkeä askel siinä, että Kyösti Kalliosta lopulta tuli presidentti. Suomen itsenäisyyspäivänä 6.12. vuonna 1939, vaan viikko talvisodan alkamisen jälkeen, 2 vuotta aikaisemmin presidentiksi valittu Kyösti Kallio piti radiopuheen. Talvisotaan joutuneen kansakunnan presidentti puhui näin. Me olemme tahtomattamme ilman omaa syytämme joutuneet itäisen naapurimme Neuvostoliiton hyökkäyksen kohteeksi. Historia toistuu. Sillä vuosisatojen kuluessa on kansamme saanut samalta taholta kokea kohtalomme raskaimmat iskut. Kallion puheessa kuuluu väsymys. Hänen presidenttikautensa on alkanut henkilökohtaisen sairauden ja hyökkäyssodan merkeissä. Nyt on kumminkin Neuvostoliitto ehdottanut meille suurkaupunkinsa Leningradin turvallisuuden nimessä uusia rajajärjestelyjä ja vaatinut itselleen luovutettavaksi alueita, joita vuosisadat sukupolvi sukupolven perästä on raivannut ja viljellyt suomalainen väestö, joka ei ikinä ole uhannut Pietarin turvallisuutta eikä Neuvostoliiton rauhaa. Näyttää siltä, kun tuo mahtava suurvalta haluaisi riistää meiltä tunnustamansa itsenäisyyden ja sen mukana kaiken, mikä meille on pyhää ja kallista.
Vuoden 1937 presidentinvaaleissa Kyösti Kallio voitti äänin 177-104 istuvan presidentin svinhyvydin. Kallion presidenttiyden tavoitteena oli Suomen yhteiskunnallinen eheyttäminen, jota hän valitettavasti joutuikin harjoittamaan tulevan sodan keskellä. Ennen sitä hän kuitenkin valitsemisensa jälkeen nimitti Suomeen historiamme ensimmäisen punamultahallituksen, jonka muodostivat yhdessä SDP, Maalaisliitto, Edistyspuolue ja RKP. Hallituksen pääministerinä toimi Edistyspuolueen A.K. Kajander talvisotaan asti. Yhteistyötä rakentavan maltillisen presidentin alkutaipaleen ensimmäiset todelliset haasteet oli henkilökohtaiset terveysongelmat. Keväällä ja kesällä 1938 hän oli 2,5 kuukautta toipilaana ja tammikuussa 1939 hän sai sydäninfarktin. Siitä toipuminen vei alkusyksyyn asti. Sairauden takia Kyösti Kallio oli myöskin estynyt lähtemään mukaan Neuvostoliiton aloitteesta käytyihin rajaneuvotteluihin, joista vastasivat hänen sijaan ulkoministerit. Neuvostoliitto oli halunnut siirtää Suomen itärajaa kauemmaksi Leningradista eli Pietarista mukamas kaupungin turvallisuuden takaamiseksi. Kun Kyösti Kallio sitten sairastelujen jälkeen palasi hommiin, sodan merkit oli jo ilmassa nähtävissä. Kallio lähti hakemaan tukea Ruotsista ja muista Pohjoismaista, mutta hyvin laihoin tuloksin. Hän joka tapauksessa vastusti taipumattomasti Josif Stalinin haikailemia alueluovutuksia ja uskoi sellaiseen ryhtymisen murtavan vaivoin rakennettua kansallista yhtenäisyyttä. Kun Neuvostoliitto ei saanut tahtoa läpi neuvottelemalla, se alkoi valmistelemaan veruketta Suomeen hyökkäämiseksi. 26. marraskuuta vuonna 1939 Neuvostoliitto lavasti Suomen rajalla Mainilan kylässä välikohtauksen, jonka verukkeella se purki maiden välisen hyökkäämättömyyssopimuksen ja aloitti laajamittaisen hyökkäyssodan Suomeen. Kallio kuvaili näitä niin sanottuja Mainilan laukauksia itsenäisyyspäivän puheessaan viikkosodan syttymisen jälkeen näin. Silloin neuvottelujen keskeytyessä lienee Neuvostoliiton puolella sotilasharjoituksissa tapahtunut joku uhreja vaativa ammunta, joka tahdottiin asettaa Suomen sotilaiden syyksi ja uskottaa maailmalle, että Suomi on tykki tulella rikkonut rauhan. Kun tuon perättömän syytöksen Suomi torjui, niin rikkoi Neuvostoliitto yksipuolisesti hyökkäämättömyyssopimuksen ja antoi sotajoukkojensa hyökätä lukuisissa kohdin Suomen rajan yli viikko sitten. Talvisodassa Kyösti Kallion rooli oli toimia kansakunnan rohkaisijana. Hänestä muodostui sekä kotimaassa että ulkomailla epäoikeudenmukaisen hyökkäyksen kohteeksi joutuneen pienen kansan eheyden ja puolustustahdon henkilöitymä. Mä väitän, että symbolisesti hänestä tuli hyvin samankaltainen hahmo kuin mitä tänä päivänä on Ukrainan presidentti Zelenski. Maailman huomio kohdistui Suomeen ja meidän talonpoikaispresidentistämme tehtiin juttuja lehtiin ihan ulkomaita myöten. Kyösti Kalliolla oli myös kauan ollut hyvät suhteet Mannerheimiin, joskin Kajanderin hallituksen nimeäminen aiheutti tähän suhteeseen säröjä. Joka tapauksessa Mannerheimista tuli talvisodan syttyessä puolustusvoimien ylipäällikkö, joka johti joukkojamme talvisodan ihmeeseen. Talvisotaa kesti 105 päivää ja siinä Suomen puolustus ei romahtanut mahtavan Neuvostoliiton alla, vaan maamme säilytti itsenäisyytensä. 12. maaliskuuta vuonna 1940 solmitun rauhansopimuksen ehdot olivat silti tosi raskaat. Suomi joutui luovuttamaan Neuvostoliitolle laajasti omia alueitaan. Kun Kyösti Kallio allekirjoitti valtakirjaa, joka antoi neuvottelijoille valtuutuksen hyväksyä nämä ehdot, hän sanoi kuuluisimman lausahduksensa. Kuivukoon käteni, joka on pakotettu tällaisen paperin allekirjoittamaan. Kohtalon ivaa on se, että puoli vuotta tämän jälkeen Kyösti Kallion käsi todella halvaantui. Kansalaiset, te olette jo eilen radiossa kuulleet ja tänään sanomalehdissä lukeneet ne rauhan ehdot, joiden pohjalla meidän on ryhdyttävä tulevaisuuttamme rakentamaan.
Näin aloitti presidentti Kyösti Kallio radiopuheensa 14. maaliskuuta vuonna 1940 talvisodan jälkeen. Sodan jälkeen Kyösti Kallio jatkoi uskon valamista sodan ruhjomaan kansakuntaan. Terveytensä takia hän oli kuitenkin itse täysin työkyvytön ja marraskuussa 1940 hän ilmoitti eroavansa presidentin toimesta. Koska vaikeassa tilanteessa tavallisten vaalien katsottiin olevan mahdottomat, edellisten vaalien valitsijamiehet kokoontui valitsemaan maallemme uuden presidentin. Kun Risto Ryti oli valittu Kallion seuraajaksi, Kyösti valmistautui lähtemään takaisin kotiin Nivalaan toipumaan ja nauttimaan levosta vanhuutensa päivinä. Torstaina 19.12.1940 Ryti ja valtion johto lähti saattamaan Kalliota juhlallisesti matkaan. Helsingin rautatieasemalla Kyösti Kallio tarkasti kunniakomppaniaa, porilaisten marssi soi taustalla, kun hän sai äkillisen sydäninfarktin ja tuupertui eversti Aladar Paasosen ja AF Airon käsivarsille. Kallio nostettiin presidentille varattuun junavaunuun, jossa hän hetkeä myöhemmin kuoli. Helsingin rautatieasemalla on edelleen seinässä muistolaatta muistuttamasta tästä dramaattisesta presidentin kuolemasta. Kyösti Kallio jäi Suomen historiaan yhtenäisyyttä ja sovintoa rakentaneena presidenttinä, jonka elämänpolku päättyi traagisesti. Kyösti Kallio jää välillä vähän sivuun, kun Suomen historiaa kirjoitetaan, mutta silti hän oli epäilemättä yksi itsenäisen Suomen ensimmäisten vuosikymmenten tärkeimmistä poliitikoista. Valitettavasti tänäkin päivänä sodan rantauduttua Eurooppaan hänen puheensa ovat varsin ajankohtaiset. Minä ainakaan en voi olla ajattelematta Ukrainan kansaa, kun mä kuuntelen Kyösti Kallion sanoja talvisodan jälkimainingeissa. Sodan vauriot ovat monessa suhteessa raskaat kantaa, mutta me luotamme siihen, että ne sivistyskansat, jotka tunnustavat puolustustaistelumme kantavat perusteet katsovat velvollisuudekseen meitä tukea jälleen rakentamistyössä. Elävä kansallinen yhteistunto on ollut voimamme taistelun melskeessä rintamilla ja rintaman takana. Ja se on edelleen luotettavin voimanlähteemme myöskin tulevaisuudessa. Sitä paitsi yhteinen taistelu on meitä lähentänyt tuntemaan entistä selvemmin kohtaloyhteyttä niitä kohtaan, joita sodan kauhut ovat kovimmin koskeneet. All right, tässä tuli pieni tutkimusmatka Suomen neljännen presidentin Kyösti Kallion elämään ja uraan poliitikkona. Nyt olisi tosi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia tämä video sinussa herätti. Onko jotain asioita Kyösti Kalliosta tai Suomen tästä historian vaiheesta, jota sä haluat täydentää tuonne kommentteihin? Käydään siellä yhdessä keskustelua tästä mielenkiintoisesta aiheesta. Ja hei, jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyyn. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.